Me ollaan 8 hengen locking-tanssiryhmä. Meidän ryhmä on ollut tuolla Talentissa ekana, ja sitten me ollaan oltu myöskin Pakko tanssia ja Voit olla yhden ohjelmissa, ja sitten minä, Jeffrey ja Aki, me ollaan ainakin ollut tuolla Dansa TV-ohjelmissa. Yhdellä sanalla, jos pitäisi kuvailla, niin Suomen mestari. Drop. Eikä et ollut tästä. Kaverit, mä oon miettinyt, että miksi me ollaan aina Suomen mestareita. Osaaks joku heittää ihan vaan hatusta? Ihan vaan hatusta, jos voisin heittää silleen, mä sanoisin, että me treenataan aika paljon. Tai treenattiin ainakin silloin... Paska puhetta! Käsi ylös kaikki, jotka on aloittanut Teemu-tunnilla lockingin. Niin. Minä jos kukaan. Minä jos kukaan. Älä sä yhtään niinnittele siellä. Me ollaan Teemun kanssa ainoat, jotka ei ole aloitettu Teemu-tunnilla. Teemu on ainoa, joka ei aloittanut omalla tunnilla. Teemu, Lurjuspommi, Korjuslommi. Teemu on awesome. Teemuhan on oikeastaan niinku tämmönen Suomen tai varsinkin Helsingin alueen locking-pioneereja. Ei niinku tietysti ensimmäinen, mutta varmaan niinku eniten levittänyt tässä viimeisen jonkun vaikka 10 vuoden aikana locking-tietoutta Helsingissä. Suurin juttu Teemussa, että se niinku todella kuuntelee, mitä sä sanot. Kysyit sä niinku ihan mistä vaan. Teemu on esikuva. No mä lokkaan sen takia, kun mä aloin treenaamaan sitä Tukholmassa, mutta en mä silloin vielä tykännyt oikein siitä lajista, mutta sitten kun mä tulin Suomeen, niin sitten tää oli semmoinen tyhjiö. Sitten mä aloin opettaa lockingia. Kai on oikeastaan syy, minkä takia niin kuin Will Funk Food on myöskin alun perin lähtenyt syntymään, koska Kai on syy, minkä takia mä aloin treenata lockingia kovempaa. Kai on tieto. Stoalainen. Tarkka. Kai on hiljainen tappaja. Lockinghan on tämmönen energinen ja dynaaminen tanssilaji, joka syntyi siitä, kun herra nimeltä Don Campbell tanssi funky chickenia väärin. Teki virheen, lukitsi liikkeen ja hän teki sen täysiä, jolloin kaikki tyypit ympärillä oli silleen, että hei Don, tee lisää niitä lukkoja, do them locks again. Siitä lähti sitten tämmönen tanssityyli nimeltä locking syntymään. Locking on energinen, dynaaminen, vahva ja vauhdikas tanssi. Ja sitten siihen yleensä liitetään kanssa semmonen iloisuus, pirteys, hyvä meininki. Eli kun normielämä saattaa olla vähän rankkaa, mutta klubille mentiin pitää hauskaa, niin sen takia siinä on se hyvä meininki siinä tanssissa. Se on pakopaikka siitä todellisuudesta, joka silloin 70-luvulla ei ollut välttämättä maailman paras paikka niin kuin afroamerikkalaiselle miehelle. Kaikelle tälle on niin kuin ytimenä ne kaikki bileaskeleet, mitä jengi orasi klubeilla silloin 60-luvun lopulla. Eli nimenomaan tämä groovaaminen, jatkuva liikkuminen musiikin tahtien ja yhtäkkinen lukittautuminen sekä nämä lockingin tunnusommaiset liikkeet, niin kuin pointit, twirlit, paceit ja muut, niin sit siitä rakentuu se juttu. Me pidimme Kain kanssa kesäkursseja. Yhden tämmöisen kesäkurssin jälkeen mä kysyin kurssilaiset, että ketkä haluaisi lähteä esiintymään Ouluun. Akim oli heti innokkaana mukana 12V ja sitten Jontte ja Sami Harju myöskin olivat silleen, että hei me tullaan kanssa mukaan. Niin sit mä tein niistä
perusaskelista meille semmoisen Timmin showcase, jolla mentiin Oulun katutansseihin. Tämä oli nimeltään siis Energy to Burn-ryhmä ja Energy to Burn-esitys. Esityksen nimi Energy to Burn. Se oli mun ensimmäinen esiintyminen millään lavalla. Joo, sama. Ja se oli mä en saanut edellisenä nukuttua. Mä yritin nukkua, mutta se ei ollut mahdollista. Mä vaan pyörin ja pelkäsin ihan helvetisti elämäni puolesta. Mä luulen, että se varmaan kuolee, jos epäonnistuu yhdessäkin liikkeessä kesken showcase-esityksen. Oululaiset on aika vaativa yleisö. Joo, se on aika rankka. Sitten kävi ilmi, että vaikka en muista, 2-3 liikettä unohtui siinä kesken esityksessä, mutta sitten ei silti kuollut. Se oli aika yllättävää. Sitten mä olin ihan silleen, että holy shit. Mokaaminen on ok. Joo, mokaaminen on ok. Se oli semmonen päivän opetus. Syksynä saatiin tietää, että tämmönen Nordic Moves-kilpailu oli tulossa. Ja silloin mä mietin, että olisi siisti saada Locking-ryhmä. 2008 lopussa ihan siinä vaiheessa, niin kun vuosi vaihtuu, niin pistettiin kasaan tää ryhmä. Ja kaikki oli Teemun oppilaita, niin siitä se niin homma tavallaan lähti sitten liikkeelle. Me oltiin Kain kanssa silloin, niin me oltiin samanikäisiä kuin me ollaan nyt, mutta kaikki muut paljon nuorempia. Se oli meidän ensimmäinen kilpailu niin ryhmänä. Se oli oikein kivaa, hirveän jännittävää. Niin se oli jotenkin se fiilis siinä porukassa oli niin hyvä, että siitä niin jotenkin ei se tarvinnut oikeastaan miettiä, että jatketaanko vaan, tai ei ollut semmoista kysymystä, että olisi niin tässä tämä yksi kerta, vaan että niin pohdittiin vaan, että olipa kiva, että mitäs tehdään seuraavaksi. Kun 2010, 11 ja 12 oltiin SM:ssä esiintymässä showcase-koreoilla ja me voitettiin ne kaikki 3 peräkkäin. Eli vedettiin hattutemppu siitä ja se on niinku semmoinen, mistä mä oon tosi ylpeä. Pandojen henkinen pomo on Teemu, mutta ehkä tämmönen niinku, sit kun pitää asioita saada toimia, niin ehkä se on Joonas. Te on kyllä meistä kaikista, niin vaikka sanotaan säntillisin, että se niin pitää enemmän huolta koko porukan puolesta siitä, että asiat tapahtuu. Me ollaan aika erilaisia loppupeleissä. Keskenämme vai muihin ryhmiin verrattuna? Keskenämme. Me ollaan me tuetaan paljon toisiamme, koska meillä on vauvasta vaariin tässä ryhmässä, joka ei todellakaan ollut totta. Meillä on vähän Paskaa puhetta, läskä! Vilhelm on meidän resident nykytanssija. Jos joku meistä olisi unelmoija, niin se olisi Ville. Vapaa on hyvä kuvaamaan Villen toimintaa ja tanssia. Kaikkea mitä se tekee. Ville on villi ja vapaa. Aikaisemmin ainakin niin, sanoisin, että keikoista eniten jännitti Harju. Mä olen niin keikkaneuroottisin ihminen, se mun kyllä. Että on vähän silleen, että voisiko treenaa vielä kerran ja olla niin kuin silleen jotenkin. Ja sit mä tuon 2 polvarit ja 6 paitaa ja 15 kragaa. Et yhtäkään housuja. Silleen, että varmuuden vuoksi on niin kuin kaikille vaatteet, vaikka muutkin kyllä tuo, mutta sitten olisi silti niin kuin vielä muille tyypeille. Keikat on silleen hauskoja, koska niin kuin, riippuen tilaisuudesta, niin se fiilis niillä keikalla voi olla ihan niin kuin laidasta laitaan. Värikkäimpinä on jäänyt mieleen se, että me vedetään jotain settiä lavalla. Sitten me ihmettelen, niin kun mä katson yleisöä päin keskityn, niin siitä niin lavan poikki pyörii jotain. Ja sitten tulee niin Sami Pajari kiroilee silleen nopeasti silleen, että kenkä lähtenyt jalasta. Sitten vetää sinne niin koreografian lomassa kenkää jalkaan. Ja... Ei kukaan ei ikinä maailmassa laittanut niin nopeasti kenkää. Se oli soolon aikana. Se oli niinku, Kaikki fokus on niinku on this guy. Herra hois. Todella tyylikkäästi. Mä ollut kanssa yksi keikka, missä lavasta keskeltä tippuva pala. Se oli se joku teekkareiden. Joo. Se oli vähän tippu lava keskelle palaa sooleen aikaista, mutta Energy Burn aletus. Hieno meni. Will Funk for Foodin suurin saavutus tähän päivään mennessä taitaa kyllä olla tää Dance Delight Japanissa. Meidän Japanin reissu. Japanista. Ainakin henkilökohtaisesti mulle niinku paras kokemus. Kaikkihan tämän sanoo, mutta olihan se niinku Japan.
Oltiin osallistuttu tähän Nordic Moves-kilpailuun showcaseilla 2 tai peräti 3 kertaa jo aikaisemmin, niin kuin varsin monta kertaa. Kuka niitä laski? Niin. Ja sitten päräytettiin ja voitettiin se 1 vuosi. Ja just tänä vuonna tämä sattui olemaan alkukarsilla tämmöisen Japanin Dance Delight-kilpailuun. Eli päästiin tuonne Japanilandiaan tekemään showcasea. Kun astui sinne Venueen, mikä oli semmoinen niin kuin yli 5000 hengen auditorio, missä oli niin kuin se ylätaso ja sitten alataso, niin se oli jotenkin huikeeta. Että niin kuin herra jähtä silleen, että okei, tämä on niin kuin aika iso tapahtuma, niin se oli tosi makeeta. Ja sitten kun adrenaliinit oli niin korkealla, niin se tuntuu, että se biisi on hitaampi kuin mitä se normaalisti oikeasti oli. Mä olin ihan varma, että meidät diskataan, koska se biisi oli just 5 minuuttia pitkä ja sai olla vain 5 minuuttia. Ja sitten se tuntui, että se oli pitchattu alas jotenkin, että se oli hidastunut. Kaikki sydämen sykkeet kuuli niin niskassa. Samalla menee niinku kylmiä väreitä niinku joka puolelle, pää tuntuu painavalta ja se on vaan se wow! Se oli paras hetki ikinä. Myöskin se, että sit se meni ihan nappiin ja en mokannut, niin se on niinku one shot onnistuu. Teemu mokas. Mä päätin niinku sillä hetkellä, kun mä oon lavalla, että tähän kuuluu semmonen niinku kipinä, että me lähtee semmonen makea kävely. Niin mä laitoin semmonen kipinä sinne keskelle esitystä. Se oli semmonen niinku hetken improvisaatiohetki siellä. Sitten tuli timanttisempi esitys. Ja sitten kun sen jälkeen vielä, kun julkistettiin ne varsinaiset voittajat ja päästiin niinkin korkealle, että saatiin se special prize siellä, niin se oli ihan törkeän hieno fiilis silleen, että tultiin sieltä backkeililtä, juostiin sieltä penkkirivien välistä ja jengi heittelee niinku yläfemma kujan siihen, mikä oli aika makeata, että semmoinen aika once in a lifetime kokemus, se oli hienoa. No Japanin muuten, niin me otettiin semmonen niinku viikko meille ihan omaa lomailuaikaa ennen kuin ne varsinaiset kisat oli. Yllättävän paljon siihen viikkoon ehti saamaan, että ehdittiin käydä pyörimässä Tokiossa monessa paikassa. Karattiin Tokiosta vähäksi aikaa rannikolle, mentiin autolla ja mentiin Ryokaniin ja käytiin kuumissa lähteissä. Ja päästiin Japanissa Locking Jameihin ilmaiseksi sisään, kun mä olin silleen, että me voidaan tehdä showcase. Okei, mutta me voidaan maksaa teille. Ei kunhan me päästään ilmaiseksi sisään, koska sisäänpääsy olisi maksanut jotain 35 €. Opiskelijabudjetilla oli vähän tiukkaa. Me oltiin silleen, että okei, showcaseen vastaan ilmaiseksi sisään. Olet meidän showcase jo. 4:30. Siis, mitä? Kello meni jo. Eiku, aamulla. Okei, joo. te ehdittiin käymään Mount Fuji huvipuistossakin, mikä oli mielenkiintoinen kokemus, koska jokaisen laitteeseen oli vähintään, siis lyhyin jono oli 1,5 tuntia. Sitten siellä alkoi sataa, niin kaikki laitteet laitettiin kiinni. Loppujen lopuksi me päästiin käymään yhdessä vuoristoradassa. Ja siihenkin me jonotettiin varmaan 2,5 tuntia. Heti seuraavana vuonna perään tuli se karvain kokemus, että osallistuttiin seuraavaan Helsingin Dance Delightiin. Me todettiin voittajiksi. Pisteiden laskussa oli hämminkiä. Seuraavana päivänä todettiin, että me ei voitettukaan. Niin se oli vähän semmonen, että jee! Ei eniten harmita omasta puolestani, vaan oikeastaan niin kuin ihan rehellisesti niin Pajarin puolesta, koska Pajari oli just saatu messiin meidän krepiin ja haluttiin niin kuin ottaa se avosylin vastaan ja kertoa niin kuin millaista tämä meininki on, ottaa meidän treeneihin mukaan. Olin aika uusi ryhmän jäsen vielä siinä vaiheessa ja sai semmoisen plakaatin, missä lukee, että Will Funk Food voittaa. Oli aika makea fiilis, tai aika sairaan makea. Sitten se vähän, haaveet vähän kaatu, sieltä tuli soittoa. Eniten siinä jäi harmittamaan just se itse se reissu, eikä se nyt sinänsä, että eikö me oltukaan parhaita, vaan just se, että mä olin just kuullut kaverilta niin näiltä muilta, että Japani on siistimöistä. Sinne uusiksi. Sitten mentiin, voitettiin, ei voitettu. Hemmettiin. Niin lähellä. Mun mielestä parasta siinä, että sitä jätkää muistuttaa joka päivä himassa se palkintosekki, mikä me saatiin siellä, niin se on varmaan sillä vieläkin siellä joka aamu, kun se herää, niin se on silleen, siellä se on ja sinne se jäi. Sami, mikä on sun rooli? Mitä sä tuot tähän juttuun? No jos toinen Sami on kipeä, niin... Varasami. Hei, treenataan nyt. Mä toin kravatteja, jos nää sopis nää kaikille.
Sami Pajari on hyvin miettelijä. Analysoi tosi paljon omaa tekemistä sekä muiden tekemistä. Tosi ahkera ja kanssa niin kuin valmis tekemään hommia. Joo. Ja sitten myös keksimään sitä omaa juttua ja viemään sitä omaa tanssia omaa suuntaansa. Mun mielestä Pajari putoaa hyvin tonne niin nälkäisten nuorten joukkoon silleen, että niin poveria ja tekniikkaa. Sami, Jeffrey ja Aki muodostaa semmoisen kolmikon, jotka treenaa yhdessä tosi paljon. Ja ne on löytänyt sellaisen tosi omaperäisen tyylinsä. Jeffrey on tosi härö. Se on se meidän ryhmä Alien. Se on myös se meemikad, missä on vaan kaimon. Täällä hei, blooperit on valmiina. Mahtavaa. Jee, hyvä. Nice. Kyllä. Jeffrey, lahna. Kaikki varmaan sanoo tähän lahna ekaksi. Jeffrey herää tosi huonosti aamuisin. Eli Jeffrey on meidän aamuuninen jäsen, mutta silti äärettömän lahjakas. Jeffrey myöskin kehittelee omia versioita suhteellisen paljon liikkeestä ja tekee akrobaattisia juttuja enemmän kuin meidän ryhmä keskiverrosta. Mitä mä sanon oppilaille myös on, että yrittää mennä johonkin suuntaan, mihin ei ole koskaan mennyt. Jos sä käynyt aina vasemmalle, niin mene vaikka oikealle yläviistoon, niin sitten tulee jotain muuta. Keikan ja battlen ehkä jännitysero mulle on, että keikalla lähinnä mä menen edustaa sitä kyseistä ryhmää. Mutta aina kun mä menen, varsinkin nyt viimeiset 2-3 vuotta, niin aina kun mä menen yksin, niin ihan siis 2 minuuttia on ihan hirveä tärinä paska. Ja sit kun pääsee sinne, niin sit kaikki katoaa ja maailman paras olo, mutta... Jeffrin kanssa me yleensä ollaan niinku pari tuossa Lockingissa ja käydään tuolla Just the Boot-kisoissa, joka on tosi iso katutanssitapahtuma. Jeffrin kanssa on siisti käydä, koska musta tuntuu, että me ollaan jotenkin aika tasavertaisia ja vähän semmosia niinku samalla aaltopituudella. Akim on meidän ryhmästä niitä kovimmin treenaavia, eli oli tanssilaji mikä tahansa. Mun mielestä meidän paras tanssia. Monipuolisin. Siitä Jepästä tulee koko ajan vaan sellainen hyvä mieli. Tai semmoinen, että toi on tosi hyvä tyyppi. Akim on esimerkillinen. Battleissa on kyse tanssijoiden välisestä mittelöstä. Se voi olla 1 vastaan 1, 2 vastaan 2, 5 vastaan 5, 3 vastaan 3 tai enemmän. DJ laittaa biisin soimaan ja tanssijat, jos on vaikka 1 vastaan 1, niin ensin toinen näyttää soolollaan ja sitten toinen ensin yksi näyttää freestyle soolollaan mahtinsa ja sitten toinen elikkä. Ei pysty. Noniin, mahtavaa. Alright. Sitten tuomari päättää, kumpi voittaa, tai tulee tasapeli. Mä käyn battleissa sen takia, koska mun mielestä se on niinku älyttömän siistiä testata itteensä, että niinku kuin pitkälle sä oot jo päässyt.
Äsken tapahtui ryöstöretki, mutta ei meidän osalta. Todennäköisesti huomenna tuomarien päätös olisi eri. Taisin ehkä miettiä tätä huomenna, että olisiko pitänyt antaa tasuria ja kaikkea muuta, mutta se oli fiilispohjasta, niin mikä sille voi. Jos mä olisin itse tuolla, niin on varmasti ainakin 10 ihmistä, jotka olisi aina eri mieltä kuin minä. I love his style, I love his style. For me, American, they take it. Okay. The first thing, why the another one? Because the last guy in the battle, he is really OG feeling. I think they win the battle because the last solo. Because what you two go in to show the technique, show everything is perfect. But when the OG old guy was coming, that was something different. The only problem for me was that they never did a solid lock and stopped. No. That was my only problem. Because locking, from the name, it's supposed to stop. I think you're really sure you're gonna go to the next round, and your power moves not that much. You know, I think you keep to something to the next round. Jack sanoi äsken kyllä niinku hyviä pointteja, mitä ei itse ajattele mitenkään, niinku, varsinkaan suorituksen jälkeen ei tule mieleenkään. Niin näitä on mahtava kuulla, koska välillä luulee itsekin, että ihan täysin on voittanut. Ja sit joku tulee sanoo vaan suoraan se kritiikin päin naamaan ja sit yhtäkkiä levähtääkin, että hei, et noin. Noniin, now I know, tai silleen. Ehkä se oli näin. Nyt kun tippuu, niin täällä voi joko dokaa, voi olla tälleen tosi perseestä, tai sit voi niinku get over it ja lähteä vähän pardittaa ja hyvää mieltä ja hengaa friendien kanssa. Ja mä voisin sanoa, että Wilfang Food on ollut tanssiskenessä ainakin niin kuin lockingin osalta aika semmoinen iso esikuva. Tosi monet meidänkin oppilaiset katsoo varmasti vieläkin niin kuin ylöspäin, että okei, wow, että ne on niin kuin noi tyypit, jotka on Suomessa ehkä jotenkin niin kuin aloittanut sitä. No mä näin ensimmäisen kerran lockingia TV:stä. Mä katsoin sitä Talent Suomi-ohjelmaa. Wilfang Food esiintyi siellä. Se oli aika ensimmäinen kerta, kun mä näin. Mä näin telkkarissa Teemun haastattelun. Samassa ohjelmassa esiintyi sitten kaikki pojat tanssimassa ja se oli mulle jotenkin semmonen, että tota mä haluan harrastaa. Mä koen sen, että kun Wilfang Foodissa nyt on pelkästään miespuolisia tanssijoita, niin se on aika monille niin kuin pikkupojille tehnyt sen okoksi, että on ihan ok tulla tanssitunnille. Se on hyväksyttyä, koska on tämmönen esikuva apinalauma, jos on pelkästään jäbiä, niin sit se on ok tulla apinoimaan sinne tanssitunnille myöskin. No, Wilfang Food on vaikuttanut mun tanssiin varsinkin silloin alussa tosi paljon, koska Teemun takia mä nyt aloitinkin tämän tyylin, mutta sitten siinä ensimmäisenä vuosina kun näki, kun nämä kundit vetää noilla lavoilla, niin olihan se ihan hullu inspiraatio sitten lähteä itsekin kokeilemaan, että mitä jos tää ei olisikaan enää pelkkä harrastus vai jotain enemmän. Mun mielestä kuka tahansa voi aloittaa bloggingin. Silloin kun mä aloitin, niin mä olin 50. Ja ei mun tullut mieleen, jotenkin mun ei tullut edes mieleen, että minä olisi voinut mennä, koska mä olen niin vanha. Teemun tunti ja hän vaan sanoi, että hei, tuut nyt mukaan vaan kokeilemaan ja kaiken lisäksi se oli jatkotason tunti. Elikkä mä olin niin pihalla. Mä olin niin pihalla, kun tanssitunnilla voi olla. Mutta sillä tunnilla mä rakastuin lockingiin. Ei sillä iällä ole merkitystä, että voiko aloittaa jonkun harrastuksen tai ei. Suomen katutanssiskene on kyllä semmonen iso perhe, että joissain maissa porukka ei edes tunne toisiaan, mutta kyllä sä aina niin kuin Suomessa sä tunnet aina jonkun tanssijan jokaisesta lajista.
Ja mun mielestä katutanssijat ovat erittäin suvaitsevaisia. Mä en ole ikinä, mua ei ole kohdeltu huonosti tai mitenkään ikävästi. Että siellä mä pyörin mukana, kaikki muutkin. Kaikista paskinta on sen, kun häviää omalle oppilaalle. Kyllä siinä tulee ekana vähän semmonen niinku mut sit loppujen lopuksi tajuu, että siinä vaiheessa mä oon hoitanut mun työni niin kuin paremmin kuin mä voin sen hoitaa, tai niin hyvin kuin mä pystyn. Antaa niin paljon sitä omaa tietämystä ja taitoansa muille, jotta he voivat viedä sitä itse eteenpäin. No Locking on vienyt mut aina Ruotsiin asti, että mä oon opiskellut siellä sitä vuoden verran. Mä oon saanut sen kautta töitä ja ihania ystäviä. Se on muuttanut mua ihmisenä varmaan aika paljon. Avoimemmaksi, rohkeammaksi erityisesti ja jotenkin vapaammaksi. Jos on semmoinen oppilas, joka on niinku ollut jotenkin vähän jotenkin ujo silloin alussa ja sitten näkee, että se vähitellen niin kerää rohkeutta ja uskaltautuu battlaamaan ja sitten näkee, kun se nälkä kasvaa ja muuta. Niin kyllä tommoset on niinku niitä hienoimpia juttuja varmaan, mitä opettajana voi niinku kokea. Kyllä. No Lockis Finland oli ryhmä, jonka Teemu perusti. Ja se oli ensimmäinen tämmönen Locking koulutusohjelma nuorille. Ja no se oli 3 vuotta pystyssä. Me molemmat oltiin siinä sen 3 vuotta. Ja siellä me treenailtiin yhdessä ja käytiin kisoissa ja pidettiin hauskaa. Teemun Lockkidsin alkuperäisjäsenet, osin nykyiset E2B-oppilaat, niin ne on myös pysynyt aika hyvin siinä Locking-skenessä mukana, että käyvät jameissa ja käyvät kisoissa, osallistuvat. Et kyllä se on niin kuin jäänyt niille päälle se Locking. Wilfang for Food 200, niin mä kuvailisin, että iloinen sekasotku. Mä sanoisin, että hullu. Ihanat, mahtavat. Tanssin riemu on sellainen, mikä heistä kaikista välittyy. Ne uskaltaa tehdä häpeämättä. Tulevaisuudessa niin ei tää nyt niin kuin hiipumaan päin ole tää meininki, että nyt ollaan tällaisessa vaiheessa tätä vähän rauhallisemmin ja kyllä mä uskon, että tuossa jossain välissä sitten tulee taas sellaisia projekteja ja kisoja, mihin sitten intoutuu taas väsäämään. Että nythän tässä on vielä semmoinenkin, että kun Pajarin Sami tuli vasta myöhemmin mukaan ryhmään, niin ne ei olla missään niin kuin just ulkomaisissa kisoissa oltu tällä nykyisellä kokoonpanolla. Sinne Japaniin mä haluaisin. Se olisi siisti kokemus. Muutenkin jotain, niin kuin, että ei välttämättä mietitä, että parhaat hetket on ohi tai näin, että on mahdollista tulla vielä uusi kultainen kausi. Aina jos joku sellainen niin mielekäs haaste tulee eteen, niin mielellään hypätään tilaisuuteen niin vastata siihen haasteeseen. Me tykätään haastaa itseämme ryhmänä ja yksilöinä ja se on niin kuin aika yhdistävä tekijä meille kaikille. Sinänsä hyvä, että ei meillä ole tällaisena ryhmänä ole ikinä ollut semmoista, että on pakko saada ajoitettu semmoinen joku aikataulu jollakin viikolla, että treenataan aina silloin ja tällöin. Kyllä mä luulen, että tämä ryhmä niin kuin jatkaa olemista ja tehdään asioita niin kuin huvittaa, niin kuin tähänkin asti.